Mäkä haken nyt Ville Tolvasen. Moni saattaa tietää Villen siitä, että se on aikamoinen someguru. Mutta taas toisaalta jotkut on sitä mieltä, että Ville on vaan semmoinen viisasteleva, näsä viisas, semmoinen pikkukaveri, semmoinen... No, näette kohta. Oi. Morjesta, Ville. Oi. Kiva nähdä suakin. Missä me ollaan? Me ollaan Herttoniemessä. Neljännes kerroksissa lounaskahvilla. Tämä on niin median tulevaisuus. Vähän niin. Pirstaleinen, mutta missä vaan voi tehdä. Niin kukaan ei tiedä, missä tämä paikka on, mutta siitä ei löytäisi. Joo, kaiken keskellä. Niin, mulla on mitään aivan. Mä luulen, että tämä on studio. Kenen sun mielestä kannattaa edes ylipäätään mainostaa? Mun on yksi rakkaimpia lauseita, joka on vain luuseri maksaa markkinoinnista. Jokaisen markkinoijan pitää siinä omassa heimossaan tai yhteisössä pystyä olemaan niin kiinnostava, että saa huomiota omilla tuotteilla ja palveluilla. Parhaimmillaan tämmöinen ilmiön tai ohjelman ja brändin yhteistyöhän on lähes näkymätöntä. Silloin kun Ville Valo ja Jägermeister oli tosi lähellä toisiaan, oli tosi vaikea sanoa, että kumpi maksaa. No kerro mulle, mitä se tarkoittaa, kun luodaan digitaalinen totuus? No ei oikeasti kukaan tiedä, mitä tapahtuu, mutta hyviä arvioita on ja se paras arvio on, lähdetään siitä, että ei koskaan ollut näin paljon sähköisiä päätelaitteita, aikaa ja rahaa kuluttaa mediaa. Eli median tulevaisuus on loistava. Hyvä esimerkki. No 20 vuotta sitten, kun oli hyvät paat rumat, niin ei ollut mitään muuta kuin se lööppi torstaina ja sitten vähän perjantaina sitten juteltiin, että mitä ne teki siinä ohjelmassa. Ja nyt se ohjelma jatkuu tuolla sosiaalisissa medioissa ja verkostoissa ja tapahtumissa jutuissa. Eli voi sanoa, että se on ilmiö, kun sitä, se ei ole enää televisiolaitteessa, vaan se on ihmisten huulilla ja turuilla ja toreilla. Kaikki voi olla julkaisijoita, kaikki voi jakaa, kaikki voi osallistua. Ja ikään kuin se on muuttunut millään tavalla? No niin on se aika erilaista verrattuna siihen, että oli 7 uutista ja kansa oli hiljaa. Eihän silloinkaan kansa ollut hiljaa. Kansa kirjoitti postit-lappuja ja liitotaululla. Mellakoi kadulla. Niin, mellakoi kadulla. Niin. Ei se ole maakunnassa sinänsä. Meillä on helpompaa nykyään mennä, tiedätkö, YouTubeen kirjoittamaan. Niin, ja osallistua, mutta sehän nyt sä kuvat ilmiön. Ihmiset lähtee mukaan kommentoimaan, rakentaa ohjelmia ja varmaan pikkuhiljaa käsikirjoitukset, mainostajan osallistuminen tulee mukaan siihen, että sitä tehdään yhdessä. Koska ihan samalla tavalla markkinoilla kuin medialle, niin se ei ole enää yksisuuntaista ja kontrolloitua, vaan media on niin kuin vapautunut. Kaikilla on taskussa telkkari. Eli ei olekaan enää niin, että töllötetään sohvalla, katsotaan ohjelmaa, sitten kuola valuu ja sitten tulee mainoskatko. Joo, mutta toi on se, mitä me tehdään. Me tehdään tätä. Mutta tällaista alkuun. Joo, me tehdään tätä. Mutta siis kun meidän tehtävä on kuitenkin niin kuin pyrkiä. Ali, me ollaan setiä. Meitä kaikki nuoremmat tekee paljon enemmän. Esimerkiksi Digitalis Network on erittäin... No mä sanon sen kauniisti, ärsyttävä. Bla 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 bla. Ei, ei. Bla bla. Ei. Ja siinä mielessä miksi ärsyttää? No, mieti nyt tällaista. Kaksi Digitalis Networksia tyyppiä tapaa kadulla. Toinen kysyy toiset, mitä teet? Twiittaan. No Venäjä, mä retweetaan sun twiitin. Ja sinne menee eteenpäin. Se totta kai. Jos mä olisin Maikkarin toimari, niin mä kääntäisin koko sen kanavan niin kuin visuaaliksi, niin kuin audiovisuaaliksi Spotifyksi. Mä unohtaisin vähän kanavia. Niin kuin taustalle ja niin kuin ikään kuin katselutapaa ja alkaisin nostaa niitä ilmiöitä ja ohjelmia kasvoja paljon enemmän. Jos Maikkari kerran laittaisi punaiselle matolle kaikki ohjelmien kasvot ja tekisi niin kuin tietyllä tavalla niin kuin gaalan tietyllä tavalla, että ketkä on Maikkarilla, jengi tajuisi, kuinka iso osa meidän arjen keskustelua on itse asiassa siellä. Mietin nyt, ensin tulisi niin kuin leijonat kävelisi sisään ja sitten tulisi viidakon tähtyiset perässä kipittäisi. Ja... Niin, mutta ne menee käsi kädessä. Niin se voi olla, mutta ei sitä tarvitse erottaa. Ei sitä tarvitse tulla niin, empuskeja ja systeemiä ja TV-kasvua, mutta se olisi aika iso paraati. Niin, Maikkari, empuskeja Linnanahde, niin se nekin jos mä olisin toimari, mä järsin paraatin. Mä oon kiltimpi, sä oot tiukempi, sä voit heittää hurjempia juttuja, mutta sen takia me varmaan ollaan tässä. Me ollaan etsimässä jonkunlaista totuutta ja totuus löytyy semmoisen tietyn äkkiväärän näkökulman kautta. Olenko oikeassa? Huomaatko, miten mä demonstroin tätä äkkiväärää näkökulmaa kahdesta suunnasta? No, tämä on ainakin meille yhteistä, että me osataan samassa rytmissä tehdä. Hei.